Tervetuloa seuraamaan verkkoluentoa kiertotaloutta ja ekotehokkuutta, eli kesy, raaka-aineet, materiaalit ja tuotteet. Aiheesta kertoo Hanna Tajakka Viherarkista, ja tämä verkkoluento on osa Viherympäristöliiton kesyverkkoluentosarjaa, jossa tarkastellaan kestävää ympäristörakentamista eri näkökulmista. Tämän verkkoluennon aikana perehdytään muun muassa siihen, että mitä kesyllä tarkoitetaan. Sitten käydään näitä kesyraaka-aineiden, materiaali- ja tuotteiden kriteereitä läpi ja myös niitä valmistajien kriteereitä. Ja perehdytään siihen, että mitä nämä rakentamisessa kesyraaka-aineet, materiaalit ja tuotteet tarkoittaa ja mitä vastaavasti kunnossapidon kesyraaka-aineilla, materiaaleilla ja tuotteilla tarkoitetaan. Tähän alkuun kuitenkin ensin muutama sana kesystä. Eli kesy on lyhenne sanaparista kestävä ympäristörakentaminen. Ja kesy on Viherympäristöliiton työstämä viheralan toimintamalli, jota noudattamalla sit voidaan toteuttaa kestävyyden periaatetta viheralan eri työtehtävissä. Kesyn tavoitteena on, että viheralan ammattilaiset suunnittelevat, rakentavat ja kunnossa pitävät ympäristöä niin, että vältetään, lievennetään tai jopa estetään kokonaan rakentamisesta aiheutuvat haitalliset vaikutukset. Viheralan tehtävissä me puututaan luonnon prosesseihin, jotka on ekosysteemipalveluiden toiminnan kannalta hyvinkin keskeisiä. Tällaisia prosesseja ovat muun muassa veden kiertokulku, maaperän ja sen eliöstön toiminta sekä kasvillisuusalueiden monimuotoisuus ja sen toiminta. Ekosysteemipalvelut tuottaa meille hyvinkin tärkeitä luontopääomaa, joka puolestaan on kaiken muun pääoman ja talouden perusta. Eli kaikki taloudellinen toiminta on täysin tämän ekosysteemipalveluiden toiminnan varassa. Tutustutaan ensin kesyraaka-aineiden ja materiaalien sekä tuotteiden kriteereihin. Ja tähän alkuun muutamia käsitteiden selityksiä. Eli jätteellä ylipäätään tarkoitetaan esinettä tai ainetta, joka on poistettu tai poistettava käytöstä. Kierrätys. Siitä löytyy useampia erilaisia selityksiä, että mitä sillä tarkoitetaan. Ja tähän on otettu kaksi tällaista käsitteen selitystä, joista ensimmäisen mukaan jätteiden kierrättämisessä tämä jäte käytetään hyväksi raaka-aineena tai materiaalina, eli palautetaan käytännössä takaisin sinne tuotantoon. Ja jos puhutaan jätteen sisältämän energian hyödyntämisestä, niin se ei taas sitten ole kierrättämistä. Esimerkiksi jätteen polttaminen ei ole kierrättämistä. Toisen selityksen mukaan kierrätyksellä tarkoitetaan toimintaa, jonka tarkoituksena on ottaa talteen jäte materiaalina uudelleen käytettäväksi. Tämä kierrätyssanan käyttö kuitenkin vaatii, että tämä materiaali tai aine on ollut jossain vaiheessa prosessia luokiteltuna jätteeksi. Sitten kun puhutaan kierrätysmateriaalista, niin sillä tarkoitetaan käytännössä siis kierrätettyä materiaalia. Ja kierrätyssanan käyttö vaatii, että materiaali tai aine on ollut jossain vaiheessa jälleen luokiteltuna jätteeksi. Kierrätystuote on puolestaan sit tuote, joka voidaan joko käyttää sellaisena uudelleen tai sit josta voidaan valmistaa kokonaan uusi tuote. Uudelleenkäytöstä on myös useampia eri selityksiä, ja tässä on valittu nyt kaksi niistä. Eli uudelleenkäytöllä toisen selityksen mukaan tarkoitetaan poistettujen hyödykkeiden uudelleenkäyttöä joko sellaisenaan tai korjaamalla tai muuttamalla niiden käyttötarkoitusta. Toisen selityksen mukaan uudelleenkäyttö on toiminto, jossa käytöstä poistettua tuotetta tai materiaalia, sen osia tai komponentteja käytetään uudelleen joko samana tai joko samaan tai muuhun tarkoitukseen kuin alkuperäisesti. Ja poiketen tuosta aiemmin mainitusta kierrätyksestä, niin tässä uudelleenkäytössä tuote ei ole ollut siis missään vaiheessa jätettä. Ja uusiokäytöllä puolestaan tarkoitetaan poistettujen hyödykkeiden, jätteiden palauttamista tuotannon raaka-aineeksi. Ja usein tämä uusiokäyttö ja kierrätys rinnastetaankin näissä käsitteissä toisiinsa. Uusio raaka-aineella puolestaan tarkoitetaan hyötyjätteestä saatua raaka-ainetta, ja uusiotuote on sitten näistä uusiomateriaaleista ja raaka-aineista valmistettu tuote. Uusiomateriaalissa tai uusiomateriaalin osuus voi
toki vaihdella sitten uusiotuotteessa, eli osittain siellä voidaan käyttää myös neitseellistä uutta raaka-ainetta. Kun sitten viherhankkeessa halutaan käyttää kestävän kehityksen mukaisia raaka-aineita tai materiaaleja tai tuotteita, niin arvioidaan sitten niiden kestävyyttä muun muassa siihen valmistukseen tai käyttöön liittyvillä kriteereillä. Ja näitä valmistukseen liittyviä kriteereitä voi olla muun muassa siihen valmistusprosessiin liittyvä vedenkulutus, energiankulutus, syntyvät hiilidioksidipäästöt tai typpioksidipäästöt. Niitä voi olla myös kierrätetty raaka-aineen osuus siitä tuotteesta tai uusiutuvan materiaalin osuus tuotteesta. Toisaalta sit voidaan tarkastella myös raaka-aineen ekologisuutta, kuten viljelyä, valmistusolosuhteita ja sit esimerkiksi kasvillisuuden tuotetun materiaalikasvillisuuden uhanalaisuutta. Myös raaka-aineiden ja materiaalin kuljetusmatkat valmistuspaikalle arvioidaan huomioiden muun muassa sitten kuljetukseen liittyvät päästöt. Arviointikriteerinä käytetään myös valmistuksen eettisyyttä, kuten muun muassa työntekijöiden kohtelua, työskentelyolosuhteita tai työntekijöiden palkkausta. Raaka-aineiden, materiaalien ja tuotteiden kestävyyttä arvioidaan myös siis käyttöön liittyen, kuten esimerkiksi sitä, että onko tuote kuinka kulutuskestävää tai minkälainen sen käyttöikä on, tai onko tuote tai materiaali muunneltava tai onko se kovin monikäyttöinen. Sitten myös nämä aiemmin mainitut uudelleenkäyttö- ja kierrätettävyys materiaalina sekä tietenkin nämä kuljetusmatkat sieltä käyttöpaikalle huomioiden muun muassa tähän kuljetukseen liittyvät päästöt. No sitten muutama sana näistä raaka-aineiden ja tuotteiden niin kuin kestävyydestä niin kuin valmistajien osalta. Valmistajien kestävyyttä arvioitessa voidaan kriteerinä käyttää muun muassa tämän valmistajan sertifioitua ympäristöjärjestelmää tai muuta tämmöistä todennettavaa sitoutumista kestävän kehityksen periaatteiden mukaiseen toimintaan. Tällaisia voi olla muun muassa yrityksen tai toimijan vesivastuusitoumus tai tämmöinen LCA-pohjainen eli elinkaariarviointiin perustuva ympäristöjalanjälki, tämmöinen SBT eli Science Based Target-ohjelmaan osallistuminen, tai ekologinen kädenjälki. Kriteerinä voidaan käyttää myös sit näitä yhteiskunnallisten hyötyjen todentamista tämmöisellä SROI-menetelmällä, eli sijoitetun pääoman yhteiskunnallinen tuottomenetelmällä. Ja myös sosiaalinen työllistäminen voi olla yksi kriteeri näiden valmistajien valintaan. Seuraavassa tarkastellaan sitten hieman lähemmin, että mitkä kestävän kehityksen mukaiset raaka-aineet, materiaalit ja tuotteet sitten käytännössä tarkoittaa viherrakentamisessa. Maanrakentamiseen liittyviä kesymateriaaleja voi olla esimerkiksi täytyissä ja pohjarakenteissa hyödynnettävät aineet, kuten paikalla olevat maa-ainekset, betonimurske, rengas, rouhe, tiilimurske, voimalaitostuhkat, jätteenpolton kuonat. Näissä tietenkin on jonkunlaisia rajoitteita näiden käytössä ja tavallaan lainsäädännön kautta sieltä tulee semmoisia ohjeistuksia ja reunaehtoja, jotka tietenkin täytyy sitten olla tiedossa, kun näitä lähdetään käyttämään. Sitten jos me puhutaan kasvillisuusrakenteisiin liittyvistä kestävän kehityksen mukaisista materiaaleista, niin niitä voisi esimerkiksi olla kasvualustoissa hyödynnettävät aineet, kuten paikalla olevat maa-ainekset, komposti, betoniteollisuuden sivutuotteena syntyvä kalkkipitoinen kiviaines tai biohiili. Myös kasvillisuudessa voidaan hyödyntää muun muassa rakentamisen alta siirrettävää kasvillisuutta voidaan ottaa uudelleen käyttöön. Metsähakkuualueelta voidaan siirtää kunttaa viheralueille. Sitten maaperän olemassa oleva siemen- ja juuripankki voidaan myös hyödyntää kasvillisuuden aikaansaamiseksi. Ja muun muassa tämmöisten luonnonmukaisten viheralueiden niittojätteen mukana voidaan myös sit siirtää olemassa olevaa siemenpankkia toiseen paikkaan. Ja tietysti luomuviljelyt, taimet voi olla myös yksi kriteeri. Katteena, jos puhutaan näistä kestävän kehityksen mukaisista
katteista kasvistutuksissa, niin siellä tietenkin on nämä tämmöisenä ylijäämätuotteena syntyvät puu- ja kuorihakkeet, muun muassa puuteollisuudesta ja sitten kaakaoteollisuudesta kaakaokuorihake. Ja viljaviljelystä tietenkin syntyy erilaisia olkituotteita tai silputtua olkea, niin sitä voidaan myös hyödyntää katteena. Jos sitten puhutaan näistä rakenteiden ja kalusteiden asentamisesta tai niiden hyödyntämisestä viheralueilla, niin siellä tämmöisiä kesymateriaaleja voivat olla esimerkiksi päällysteinä hyödynnettävät puretut luonnon- ja betonikivet, kiviteollisuuden sivukivi ja kierrätysrengasrouhe. Muun muassa putoamisalustoissa käytetään tätä kierrätysrengasrouhetta. Kalusteissa ja varusteissa voidaan sit hyödyntää esimerkiksi muualta purettuja kalusteita tai varusteita tai sitten tällaisia, missä on käytetty kierrätysmateriaalia. Esimerkiksi kierrätyspuuta, metallia, muovia tai komposiittia. Tarkastellaan seuraavaksi tarkemmin, että mitä nämä kestävän kehityksen mukaiset raaka-aineet ja materiaalit ja tuotteet sit tarkoittaa viheralueiden kunnossapidossa. Eli jos me lähdetään siitä maanparannuksesta, eli minkälaisia kestävän kehityksen mukaisia materiaaleja siellä on tai mitkä ne kriteerit siihen valintaan on, esimerkiksi siellä voidaan sit hyödyntää kompostia, ja se voi olla tietenkin lanta- tai kasvijätekompostia. Perennäistutuksissa perennön murskausjäte voidaan hyödyntää maanparannukseen. Se toimii myös hyvin katteena istutuksessa. Samoin nurmikoleikkuujäte voidaan hyödyntää maanparannusaineena vaikka kompostoimalla tai sellaisenaan, ja se toimii myös katteena istutusalueella. Biohiili, luujauho, tuhka, metsäteollisuuden kuitu- ja sekaliete ja luomulannoitteet on tällaisia materiaaleja, mitä voidaan käyttää maanparannukseen. Myös viherlannoitus on sellainen kokeilun arvoinen, jota voidaan sit hyödyntää muun muassa peruskunnostettavilla alueilla. Sitten kun puhutaan kunnossapidossa kasvillisuuden kastelusta, niin myös siellä nämä kestävän kehityksen periaatteet kannattaa huomioida ja tavallaan se, että minkälaista vettä siihen kasteluun käytetään. Eli vesijohtovesi voidaan korvata kasvillisuuden kastelussa esimerkiksi suoraan kasvillisuusalueelle ohjattavilla tai sitten erikseen kerätyillä hulevesillä. Tai jos läheisissä rakennuksissa esimerkiksi kerätään ja hyödynnetään harmaa vesiä, niin niitä voidaan ohjata myös sitten sen ulkoalueen kasviistutusten kasteluun. Lähtökohtaisesti kesyideologiassa pyritään siihen, että kemikalisaatiota pyritään vähentämään tai sen vaikutuksia heikentämään tai vähentämään. Ja tavallaan kemikaalien käyttöä pyritään miettimään hyvinkin tarkoin. Ja varsinkin kunnossapidossa niin siellä on erilaisiakin kemikaaleja, mitä käytetään eri työtehtävissä. Eli kasvinsuojeluaineet tietenkin kasvinsuojelutöissä. Päällysteiden kunnossapidossa käytetään muun muassa pölynsidonta-aineita ja paikkausasfaltteja. Puhtaanapidossa tietenkin on erilaiset pesuaineet. Talvikunnossapidossa on erilaiset liukkauden torjunta-aineet ja sit korjaustöissä voidaan käyttää erilaisia maaleja ja liimoja. Kemikaalien valinnassa kannattaakin sit kiinnittää huomiota muun muassa siihen, että ne on siihen käyttötarkoitukseen sopivia ja että niitä on mahdollisuus annostella järkevästi ja mahdollisimman niin kuin vähän siihen vaikutustehoon nähden. Sitten kasvinsuojeluaineissa kannattaa erityisesti varsinkin julkisilla alueilla kiinnittää huomiota tuohon varoajan pituuteen. Eli alue on käsittelyn jälkeen mahdollisimman nopeasti ihmisten käytettävissä. Tietysti monilla kemikaaleilla on myös erilaisia ympäristömerkintöjä, muun muassa joutsenmerkki. Ja maalien valinnassa niin siellä maalit on luokiteltu tämmöisen päästöluokituksen mukaan eri luokkiin, ja tämä M1 on nyt sitten se kaikista päästötön maaliluokka, jota nyt sitten kannattaa hyödyntää myös viheralueiden kunnossapidossa.
Ja tietysti kemikaaleja, kun valitaan ylipäätänsä, niin aina kannattaa miettiä, että onko olemassa jotain vaihtoehtoisia tuotteita, esimerkiksi biohajoavia tuotteita, joilla voitaisiin korvata nämä varsinaiset kemikaalit. Lyhyenä yhteenvetona tästä verkkoluennosta kannattaa muistaa, että kun viherhankkeessa halutaan käyttää kestävän kehityksen mukaisia raaka-aineita, materiaaleja tai tuotteita, niin arvioidaan niiden kestävyyttä sitten muun muassa tämän valmistusprosessin tai sen käyttöön sekä valmistajaan liittyvillä kriteereillä. Erityisesti materiaaleja ja tuotteiden kierrätys, uudelleenkäyttö, kulutuskestävyys sekä valmistusprosessin ja käytön haitattomuus ympäristölle ja ihmisille edistävät tätä kestävää ympäristörakentamista. Lisää kesytietoja ja materiaalia löytyy Viherympäristöliiton ja kesyhankkeen verkkosivuilta. Lisätietoja saa myös Viherympäristöliiton pääsihteeriltä Seppo Närhiltä. Kiitos mielenkiinnosta ja tervetuloa seuraamaan myös muita kestävän ympäristörakentamisen verkkoluentoja. Löydät ne kesyhankkeen verkkosivuilta.